täällä tänään kunniavieras paikalla, kun täällä on varapuun, onko toimitusjohtaja? Ei, perustaja. Perustaja Mikko Sjögren, ja me puhutaan Mikon kanssa tänään rahasta. Ja me halutaan tänne Naiseuden voimasivustolle tuoda tätä raha-asiaa esille myöskin, koska se on meidän mielestä aika oleellinen osa sitä hyvinvointia sitten. Ja tässä on meillä nyt sitten tosiaan todellinen asiantuntija tämän rahan asian tiimoilta, ja saatkin nyt vähän kertoa itsestäsi ja mitä olet tässä puuhaillut ja miksi olet tässä meidän haastateltavana. No niin, siinä onkin monta kysymystä. Joo, Sjögren Mikko on nimi, tamperelainen kaveri, ja tausta on se, että vanhemmat teki liiketoiminnalla rahaa, ja siis myymällä sen liiketoiminnan, ja siitä, että kun vanhemmat oli pikkusen lahjoittaneet firman osakkeita, niin siitä jäi semmoinen pieni pesämuna, mitä sitten ruvettiin yhdessä pankin suosiollisella avustuksella tuohon Helsingin pörssiin 90-luvun alussa sijoittaa, ja sillä lopputulemalla, että vähän reilu puolet niistä rahoista hävittiin heti kärkeen, ja ajattelin, että tätä sijoittamista täytyy varmaan jollain tavalla opetella, että ja muitakin näihin rahaan liittyviä taitoja, että se ei onnistu ihan niin kuin automaattisesti. Ja vähän kerrassaan ruvettiin opiskelemaan, ja kun tultiin 2000... Eli teet rahavalmentajana sitten niin kuin myöskin hyvin paljon töitä. Joo, se on semmoinen, mikä tällä hetkellä arjesta suurimman osan ajasta haukkaa, että toki muutakin liiketoimintaa tehdään, mutta se, että silloin aikanaan, kun rupesi tätä aihepiiriä itsekseen opiskelemaan lisää, niin etsittiin sitä, että löytyisikö niin kuin Suomesta hyviä kirjoja tai valmennusta. Ja näissä valmennuksissa on ollut kyllä se hyvä puoli, että ne on aina tullut sitten sijoitustoiminnan kautta ne rahat takaisin moninkertaisena. Se, mikä siinä jäi päällimmäisenä mieltä painaan, on se, että Suomessa ei ollut suomen kielellä tällaista valmennusta, mitä olisi aikanaan itse tarvinnut, ja jossain vaiheessa sitten tuli juolatti mieleen, että olisiko tämä sitten se meidän ruutu. Mikä sitten sulla on tämä raha, tällainen intohimo, niin onko sitten niin kuin tavallaan, se vaan varmaan motivoi myöskin sitten tässä raha-asiassa jotain muutakin kuin pelkkä sitten ehkä ferrareilla ajaminen ja tällainen. Että sä haluat tuoda, niin kuin sä kerroit, että te olette aloittaneet jonkun projektin niin kuin koululaisten kanssa tuomaan tällaista, että kuinka käytät rahaa, niin tuomaan sitä heille, että kun ei ihmiset oikein osaa sitä rahaa enää käyttää kauhean hyvin. Joo, se on, raha on mennyt tavallaan ihmisiltä vähän niin kuin siinä mielessä piiloon, että kun ei enää käytetä käteistä rahaa, vaan käytetään monesti myöskin muovikortteja, niin siinä ei jää minkäänlaista niin kuin ajatusta siitä, että maksoiko ne ostokset paljon ja paljonko meille jäi sitä rahaa. Ja sitä rahan käyttöä täytyy jollain tavalla, tai ylipäätään rahaa ja talouteen liittyviä asioita, niin niitä täytyy jollain tavalla opiskella. Ja koulusta tämmöinen aihepiiri on tavallaan on olemassa, kun puhutaan taloustaidosta ja yhteiskuntaopista, mutta henkilökohtaista taloutta siellä ei ole kauhean paljon. Ottamassa Tekesi on ollut projektissa mukana, niin tehty koululaisille tämmöinen peli, jolla ne pääsee sitten opiskelemaan näitä rahaa liittyviä asioita. Ja tällä hetkellä 20 koulussa pelitestissä, ja syksyllä tulee sitten tavallaan niin kuin kaikkiin noihin peli- ja sovelluskauppoihin ladattavaksi. Kuulostaa hyvältä, tuollainen rahapeli. Joo. Ei tarvitse enää matopeliä kännykällä, kun voi pelata rahapeliä. Se on tietysti toiveena siinä, että jos sinä vaikka samalla oppisi jotain, niin siitä olisi tavallaan hyötyä kaikille. Ja kyllä tässä on ihan vakavasti mietitty, että myös tuonne Arkadianmäelle varmaan täytyisi mennä piipahtaa sen pelin kanssa tai jonkun muun kanssa. Mä kannatan tätä hyvin paljon, että tässä nyt jotain meneillään tässä rahajutussa täällä Suomessa ja niin kuin Euroopassa ja länsimaissa, ehkä koko maapallolla, niin voisi olla hyvä sitten tällainen peli opastamaan. Niin kyllä. Ei tarvitse Kanervan ikinkään tekstailla tytöille siellä, että voisi tehdä jotain hyödyllistä, että pelaisi. Nimenomaan. Meitä kiinnostaa nyt sitten tämä niin kuin naisten rahan käyttö, ja onko huomannut esimerkiksi eroja naisten ja miesten välillä, että miten niin kuin käytetään rahaa ja miten hallinnoidaan sitä rahaa ja mitä sitä yleensä mietitään, niin onko siinä jotain perustavanlaatuisia eroja? Kyllä siinä aika paljon on eroja. Me on 8 vuotta tätä valmennustoimintaa nyt pyöritetty, ja sanotaan, että ainakin niin kuin ikäjakaumassa huomataan heti eroavaisuus, että niin kuin 25-vuotiaat miehet on 25-35-vuotiaat miehet on se niin kuin ikäjakauman piikki tavallaan niin kuin miesten puolella, ja sitten taas naisilla se on vasta niin kuin 30, ehkä 35 jonnekin 40 viitteen
on se, kun me katsotaan, että ketkä on niinku kiinnostuneita tämän tyyppisistä palveluista. Ja se on varmaankin, sanotaan, että miehille se raha on jollain tavalla niinku nuoremmasta asti, niin se on väline toteuttaa erilaisia asioita, hommata niitä autoja ja kaiken näköisiä muita mopoja. Niin se on ehkä niinku nuoremmasta siinä mielessä mukana siellä. Ja sitten taas naisilla, niin se mitä on havaittu, niin monesti siinä vaiheessa, että kun lapset on saatu siihen ikään, että mennään itse takaisin töihin, niin siinä vaiheessa niin kuin naisilla herää se kiinnostus siihen talouteen, että hetkinen, nyt taas kun ruvetaan käymään töissä ja tienaa rahaa, niin nyt näille rahoille tarvitsisi tehdä jotain. Sijoittajanahan naiset pärjää paremmin kuin miehet. Siitä syystä, että testosteroni ei niin hallitse. Niin, kun miehillä on semmoinen ajatus, että jos jotain tehdään, niin sitten tehdään täysillä ja välillä se niin kuin, vaikka olisi olla itse tehnyt jotkut säännöt sille sijoittamiselle, niin testopäissään niistä voi poiketa, koska nyt on tietysti hyvä mahdollisuus. Naiset niin kuin huomattavasti tarkemmin seuraa sitä omaa sijoitusstrategiaansa. Ja silloin tietysti, jos se sijoitussuunnitelma ja strategia on hyvä ja tuottaa oikeanlaisia tuloksia, niin säntillisesti sitä seuraamalla niin välttyy aika monilta ikäviltä yllätyksiltä ja ylilyönneiltä. Ja toki myös niin semmoinen ajatus on myöskin, ei tästä nyt mitään niin kuin tilastollista faktaa ole, mutta niin kuin, että naiset katsoo niin kuin huomattavasti tarkemmin, seuraa sitä talouttaan säntillisemmin, että miehet vähän ehkä menee enemmän perstuntumalla. Niin, perstuntumalla, että mitä voidaan ostaa. Ja samalla tavalla tietysti kulutustottumuksissa on eroa, että naiset käyttää sitä rahaa ehkä vähän useammin. Mietitään, että ostetaan jotain kenkää ja käsilaukkua ja sillä tavalla. Ja miehet sitten taas käyttää sellaan niin kuin kertapamauksina, että ne vaihtaa autoa tai ostaa veneen tai ostaa moottorikelkan. Että molemmat käyttää rahaa, mutta se on vähän erilaista se kulutus. Minkälaisia tuloksia nyt voisi ajatella saavan, jos nyt vaikka olisi vähän maksuhäiriöitä ehkä tällä hetkellä ja sitten niin kuin haluaisi vaikka velattomaksi ja ehkä alata sitä varallisuutta kasvattamaan, niin et miten ottaisitko tällaisen naisasiakkaan vastaan innokkaasti vai käännettäisikö muualle, että ei pysty auttamaan? Ei, kyllä me aika laajasti on pystytty ihmisiä auttamaan, että toki niin ei nyt minkään velkaneuvonnan tontille mennä. Niin kuin totta kai kun puhutaan liiketoiminnasta, niin palvelut on maksullisia, mutta niin kauan kuin niistä velvoitteista suoriutuu, niin pystytään toki ihmisiä auttamaan. Ja kyllä tuossa niin kuin monta asiakasta on semmoisia, jotka on pikavipeillä onnistunut kaivaan itselleen tuhansien tai jotkut jopa niin kuin yli 10 000 euron montun itselleen, ja niitä on sieltä, se on vähän ikävä ja pitkä prosessi, mutta kyllä ne on sieltä saatu ylös kaivettua silloin, kun sillä asiakkaalla itsellään on se halu kaivaa itsensä sieltä pihalle. Et niin kyllä siihen omaan pelastumiseensa täytyy osallistua, että jos vaan niin kuin haluaa uhriutua ja voivotella, niin silloin on aika vähän tehtävissä, mutta jos se asiakas oikeasti haluaa laittaa ne asiansa kuntoon, niin kyllä ne tähän mennessä on aina saatu kuntoon. Ja sitten on tietysti huomattavasti paremmistakin lähtökohdista olevia, että niin kuin asiat on sillä tavalla, että kaikki on tavallaan ihan ok, mutta että halutaan saada niin kuin enemmän tehoja sieltä omasta taloudesta irti. Että rahaa menee semmoisiin asioihin, millä ei välttämättä itselle ole kauheasti merkitystä. Mutta tulee vaikka jotain lehtiä, mitä ei ikinä lue, niin se ei ole kauhean hyvää rahan käyttöä, jos ne laitetaan suoraan postilaatikosta rosikseen. Niin sillä rahalla pystytään tekemään niin kuin muitakin asioita. Ja tuossa on yksi rouva tulee mieleen, joka tuon meidän vaurastumisen perusteet valmennuksen jälkeen niin kävi pankissa. Sillä oli 4-5 erilaista lainaa ja se sai neuvoteltua ne yhteen ainoaseen pakettiin. Ja näin ollen niin sanoi, että säästöi sille ajalle, mitä sille on 120 vuotta sitä laina-aikaa jäljellä, niin sanoi, että noin 10 000 euroa tuli säästöä pelkästään sillä, että ne lainat neuvotteli uudestaan. Niin, ja pelkästään sillä se valmennus maksaa kyllä itsensä aika äkkiä takaisin. Taloutta ja rahan käyttöä, niin sitä voidaan ajatella tavallaan niin kuin kolmitasoisena projektina. Et se ensimmäinen taso on se, että mennään töihin, että saadaan rahaa, että saadaan niin kuin eläminen maksettua. Ja sitten se seuraava taso on se, että pystytään tuottamaan jotain lisäarvoa, ymmärretään ehkä vähän liiketoiminnasta jotain. Käydään vaikka töissä ja tehdään osa-aikaisesti jotain liiketoimintaa, opiskellaan sitä siinä sivussa. Ja se, että siellä oppii niin kuin
tämän liiketalouden ja ylipäätään talouden ja rahaan liittyviä asioita. Mutta sitten tämä kolmas asia, että kun oppii sitä rahaan liittyvää kieltä ja kulttuuria ja sitä niin kuin sanastoa ja se, että miten se homma toimii, niin siinä vaiheessa, kun me saadaan se ylijäämä, eli kun kaikkia ei ole kulutettu, vaan me saadaan ne ylimääräiset rahat töihin, niin sen jutun kun ymmärtää ja sen korko korolle periaatteen kun ymmärtää, niin ne eurot pitää susta ja se osaaminen pitää susta sitten tulevaisuudessa huolta. Et hyvä esimerkki on esimerkiksi se, että jos 30-vuotias kaveri rupeaa laittamaan 300 euroa kuussa sivuun, jää 65-vuotiaana eläkkeelle, niin 10% vuosituotolla, niin sillä on noin 1 000 000 potti laskennallisesti. Tarkoittaa sitä, että se kaveri on elämänsä aikana niinä 300 euron sijoituksena, niin se on laittanut 125 000 rahaa sivuun. Ja tuo on aivan uskomaton, kun sitä ei niin älyä, että niin kuin, sun siinä hyvässä, että hyvä kirja, mikä kirjoitit tämä tunnetaloutesi, lueskeli sitä eilen, ja siinä on ihan niin kuin otettu jollain euron, kun laitat sivuun päivässä, niin mitä se niin kuin sitten tuottaa sinne vaikka 30 vuoden päähän. Niin se on ihan uskomattoman konkreettisesti, että tässä sä näet, että jos näin pienillä teoilla sä pystyt tekemään tällaisia niin kuin summia, niin kaikille tulee se, että kyllähän mä tähän pystyn. Ja, mutta kun sitä aletaan ajattelemaan hyvin vaikeasti ja nämä jutut ei kuulu mulle ja ei mua kiinnosta nämä ja aletaan niin isossa mittakaavassa, katsotaan ehkä kerran talousuutisia ja siellä on sellaista kieltä, että mitä sä et ymmärrä, niin ei, en mä pysty tähän. Mutta jos niin kuin se kirja, eli tunnetaloutesi, se on niin kuin ihan loistava kirja, niin jos siitä niin kuin ottaa muutaman jutun tuollaisen ja niin kuin oikeasti sisäistää, että jaha, että ei tämä olekaan niin kuin vaikeaa, eikä tässä ole mitään mystistä eikä mitään sellaista yliluonnollista, että pitäisi olla jotain, niin sehän on niin kuin tosi hyvä tämä korkoa korollekin juttu, kun sen oivaltaa. Joo, Einstein on sanonut, että se on maailman 8. ihme. Ja se on niin kuin lineaarisesti ajatteleville aivoille, niin se on kauhean monimutkainen aloittaa. Niin ihan konkreettisesti laittaa vaikka johonkin rahastoihin, vai mitä olisiko sulla sellaista jotain niin vinkkiä, koska ihmiset on ihan sekaisin, että mihin laittaa sitä, että jos ylimääräistä, että ennemmin ehkä käy hakemassa ne kengät sieltä, että tunneostoksen tekee, kuin sitten alkaa ajattelemaan, että mihin laittaisiko osakkeisiin vai mihin, että siihen joutuu vähän nähdä jopa vaivaa tai jotain. Joo, ne joutuu näkemään vaivaa ja kyllä, ja se on se syy, minkä takia sen kirjan nimi on Tunnetaloutesi. Että kun nuo tunteet sotkee tätä peliä. Se, että jos ne ostaa ne kengät, niin se tuntuu heti hyvältä. Ja se, että jos laittaa se raha jonnekin, sijoittaa johonkin, niin se ei tunnu oikeastaan miltään. Ja se on se syy, minkä takia 999 kertaa tuhannesta ne kengät tai takki tai video tai joku muu etelämatka voittaa aina sen sijoittamisen. Ja siitä syystä se täytyy tehdä heti alkukuusta, kun se palkka tulee tilille, niin heti vaikka laittaa sen 100 siitä ensin jo. Pikkuhiljaa nostaa sen 150 ja sitten vaikka 200. Ja sitä ei huomaa, kun sieltä palkasta niin kuin lähtee automaattisesti, niin kuin, että sieltä on nyt jotain lähtenyt. Että... niin, aika moni sanoo, joka sen tekee. Että sitten jos jätetään siihen, että se on se viimeinen 200 sen kanssa, mietitään se, että kengät vai se sijoitus, niin silloin se sitten jää yleensä tekemättä. Valikoima on nykyään virusti, mihinkä ne rahansa voi sijoittaa, mutta sanotaan, että rahastoissa on monesti melko kalliit kulut, että siinä mielessä niin kannattaisi mieluummin katsoa vaikka Googlella indeksirahasto tai ETF. Niin, joo, niin. Erittäin hyvä pointti kyllä itsekin. Nyt pitää olen laittanut kyllä, ja itsellä on sillain sijoitusjustero varmaan 90-luvulta aloin jotain laittamaan johonkin papalta, sai vähän perintörahoja ja sillain, niin. Että se on kyllä kiinnostanut aina, mutta sitten tuossa tuli tuollainen pieni hidastaminen tuossa 2010 vähän eteenpäin siitä ja silloin, että no ei sillä rahalla katoa mitään merkitystä, kun tässä maailmassa on niin paljon tätä rakkautta ja sun muuta, että ei täällä mitään. Ja hyvä, että en ole laittanut näitä mun pieniä sijoituksia heti kato sileeksi, että laitetaan ne nyt vaan johonkin hyvän sittenkin tai siitä kiertämään kaikki rahat, ei tässä mitään. Mutta joku oli siellä, ehkä mun veli oli sillain, niin kuin vähän sen puhui järjellä sinne, että mietitpä nyt vielä, että katsoa hengähdät ja ei täällä niin pelkällä rakkaudella edellytä sentään. Joo, se ei sitä kassalla auta, vaikka kuinka rakastaisit. Yleensä tähän asti on rahaa halunnut. Nimenomaan. Ja mitä sä sanoisit tällaisille nyt ihmisille, sitten, jotka ajattelee, että ei sillä nyt rahalla ole niin paljon merkitystä ja se raha ei tee etenkään onnelliseksi. Tätä kuulee aika paljon. Joo, toi on hyvä pointti siinä mielessä, niin rahan tehtävä ei ole tehdä ketään onnelliseksi. Sen
tarkoitus on helpottaa kaupan käyntiä, että aikanaan joku on viljennyt perunoita ja toinen porkkanoita ja niitä on keskenään vaihdeltu, mutta ongelma tulee heti, kun on asia suutarille. Niin siitä syystä raha on kehitetty, että jokainen voi nämä omat tuotoksensa muuttaa rahaksi ja sitten sillä rahalla voi ostaa sitten mitä tahansa. Mutta missään vaiheessa niin rahan tehtävä ei ollut tehdä ketään onnelliseksi. Että kyllä, sillä saa mukavia asioita ostettua sitten aikanaan ja muut, niin kyllä se niin kuin mieluummin se onnellisuus tulee kokemuksista kuin jonkun niin kuin asian omistamisesta. Mutta toi on niin kuin yleinen ajatus, mitä ihmiset toistelee, että raha ei tee onnelliseksi. Ja toisaalta niin myöskin tämä, että niin kuin, anteeksi, hieman karkea kielikuvani, mutta se, niin kuin, se ihmisen persaukisuus ei auta ketään. Vaikka olisi niin kuin, kuinka hieno ja jalo ajatus pelastaa sademetsät tai delfiinit tai mitä hyvänsä, niin se on ihan älkkäristi paljon helpompaa, jos sulla on fyrkkaa takana. Että sä voit oikeasti, niin kuin, ei tarvitse niin miettiä sitä, että voiko sä ostaa sen lentolipun vai eikö sä voi ostaa. Sä voit mennä sinne kohteeseen ja katsoa, mitä täällä voidaan tehdä. Ja jos tarvitaan jotain, niin voi niitä asioita auttaa sillä tavalla. Niin kyllä niin kuin, rahalla saa niitä asioita, mitä monessa tapauksessa tarvitaan, mutta ei rahaa tehdä niin kuin rahan takia. Ja se on itse asiassa se kolmannen tason asia, että raha on vaan työkalu. Ja sitä täytyy myöskin muistaa niin kuin käyttää semmoinen, että kaikenlainen rahan palvontaan liittyvät asiat, niin menee aina niin kuin toisesta reunasta vähän pitkäksi. Niin, se on just niin kuin nähdään just joku se tyyppi jäämässä Ferrarilla tai mitä nyt vaan, ja sitten sikailemassa vähän, ja sitten ei tuokaan tyyppi ole onnellinen, että en mä tohon halua, vaikka niin kuin ei ehkä tarvitsisi ihan mennä sellaiseen, ja eikä se varmaan niin tarvitse, vaikka sitä rahaa on, niin ei tarvitse muuttaa kauheasti mitään oikeasti sitä niin kuin elämää sinänsä, että saa ne mukavat jutut, tai ainakin itse olen ajatellut se, että vaikka sitä olisi joskus hyvin paljon sitä rahaa, niin ei mulla ole vielä pakko mieleen, että mä en mene ostamaan sen kalliin auton ja jumalattomat kartanot tai mitä vaan tällaista, että enemmän just se, että saa niitä elämyksiä ja ehkä pystyy auttamaan muita ja pystyy elämään sen hyvää elämää, ettei tarvitse miettiä jotain tiettyjä juttuja sitten. Kyllä. Mutta itse ne tavarat, niin ei ne ei ainakaan saa mua niinku yhtään sellaista, että nyt mun pitää tehdä rahaa, että mä saisin jonkun hienon auto, niin se ei, niinku, ei mitään, että niin herätä itsessä. Se on Ferrari, jos ostaa, niin 2 viikkoa siitä eteenpäin, niin se on vaan auto. Mm. Sitten rupeaa miettimään, on niinku nähnyt monta kertaa semmoisia kavereita, jotka ostaa niinku vaikka niinku valtavan kokoisen veneen. Ja sitten ajelee sillä tuossa vähän aikaa, sitten ne katsoo, kun ne tulee satamaan, että voi vitsit sentään, jollain on vielä metrin pidempi. Ja sitten tulee niin kuin paha mieli ja hyvä, ettei itku pääse. Niin. Mutta tässähän nyt voisi tällaisella tyypillä, että se on vähän niin kuin sairastunut siihen rahan johonkin valtaan, tai se haluaa niin kuin jotain rahalta ehkä sitä onnellisuutta sitten, jos päästään siihen kysymykseen, joka niin kuin näkee sen kaverin, jolla on isompi vene, ja nyt mulla on, mä haluan kans isomman, niin sehän on niin kuin jotenkin sokeutunut sille rahalle sitten ihan tosi paljon. Todennäköisesti näin. Eli rahahan toimii vähän niin kuin suurennuslasi. Eli se korostaa tai tavallaan niin kuin antaa mahdollisuuden toteuttaa itteensä. Et jos on niin kuin tämmöistäkin sanontaa kuulee monesti, että joku vaikka voitti, naapuri voitti lotossa ja siitä tuli mulkku. Niin sillä että ei, se raha ei tehnyt sitä mulkkua, että se oli jo ennenkin sitä voittoa, mutta se vaan niin kuin näkyy ja kuuluu kauemmaksi, kun se kaveri pääsee toteuttamaan itteensä nyt vähän niin kuin isommilla työkaluilla. Niin ei se, silloin jos kaikki asiat on, niin kuin se elämä on muuten kunnossa, niin harvemmin se sitten ihan hirveästi yliläikkyy se juttu. Niin, hyvä Mikko. Tämä oli oikein inspiroiva haastattelu. Jotenkin tämä raha-asia saa itseni sellainen niin kuin pieneen sellaiseen niin kuin hyvään oloon, fiilikseen jopa, ja siihen niin kuin, että joo, se on, raha on tärkeä, vaikka se ei niin kuin hallitse elämää, ja se on minusta niin kuin tosi tärkeä, niin varsinkin monen naisen ehkä niin kuin justiin ymmärtää, että kun heiltä mun mielestä aika paljon sitä kuulee tätä, että ei tee onnelliseksi, mutta että se on kyllä mahdollista aika paljon. Ja onhan se ihan sellainen perustason tarvekin, että jos ei sitä ole, niin sä joudut koko ajan niin kuin kiinnittää siihen tosi paljon huomiota ja muuhun sitten. Ja se jää joltain muulta sitten elämän osa-alueelta pois, koska sä joudut koko ajan sitä rahajuttua miettiä. Kyllä. Ja ihan samalla tavalla, niin jos mietitään, että laadukkaampi ravinto maksaa vähän enemmän, lisäravinteet maksaa vähän ekstraa, hyvälaatuinen sänky maksaa vähän ekstraa ja kaikki ne yleensä maksaa, jos haluaa niin kuin
boostata näitä muita elämän osa-alueita, niin, niin kyllä sillä niin kuin merkitystä on. Ja tuossa justiinsa 2 viikkoa sitten oltiin Anthony Robbinsin Unleash the Power Within -valmennuksessa 7700 henkeä. Ja Robbins kysyi sieltä lavalta, että kuinka monella on tällä hetkellä jonkunlaista harmia talouden kanssa tai jollain tavalla talouspainon mieltä. Niin 80% siitä salista, ja niitä oli varmaan 40 eri maasta niitä ihmisiä. Niin se on aika tällainen niin kuin ylikansallinen ilmiö, ja se, nimenomaan se, ei niin kuin se, että rahaa rahan takia, vaan nimenomaan se, että se eurojen puute vie huomioon niiltä oikeasti tärkeiltä asioilta elämästä. Jos ne rupeaa menee yöunet tai suurin osa parisuhteessa liittyvästä kinasta on yleensä rahaan liittyvää, ja toinen haluaa tehdä jotain ja toinen ei, tai autoa pitäisi vaihtaa tai asuntoa pitäisi vaihtaa tai jotain muuta, niin aika monesti ne kuitenkin sitten palautuu siihen rahaan, ja siinä mielessä niin ei niin kuin edelleenkään tarkoita sitä, että kaikkien tai pitäisi niin kuin rikastua ja vaurastua ja tulla miljonääriksi tai ruveta jotenkin ökyilemään, vaan se, että silloin kun ne raha-asiat on silloin hoidettu, että asiat on tasapainossa ja siellä on se vallitseva tunne, on semmoinen, että sulla on niin kuin turvallinen tunne sen talouden kanssa. Että sä tiedät, että sä pärjät. Että sulla on se puskuri kunnossa 3 kuukauden, 6 kuukauden rahamäärä jemmassa. Sä tiedät, että jos työpaikka menee alta, tulee sairastuminen tai joku muu, niin sä tiedät, että sä oot turvassa. Ja sit sä sijoitat muutaman 100 € kuukaudessa sinne tulevaisuuteen. Että siinä vaiheessa, kun jäät joskus eläkkeelle, niin sä tiedät, että siellä on niin kuin mukavia aikoja silloinkin olemassa. Että jos on niin kuin koko ajan vaan käyttänyt kaiken, mitä tulee, ja on just oppinut elämään sillä tavalla, että se palkka riittää, niin mitä sitten, kun se eläke onkin esimerkiksi 50% siitä palkasta? Se on niin kuin totta, että olisi asioita miettiä just niin kuin se parisuhteen näkökulmastakin se rahajuttu, että sehän on niin kuin, onko se niin kuin eniten aiheuttaa riitoja tyyliin niin kuin parisuhteessa raha, ja sitten just ei saa ostaa, että no ei raha merkkaa mulle mitään, niin kuin, no kyllä se jotain, kun siellä riiellään siitä, niin se on niin kuin sellainen juttu kyllä. Mutta joo, kiitos Mikko. Tästä voisi jutella kyllä vielä pari tuntia lisääkin. Varmaan jutellaankin vielä, mutta sanopa nyt jotain terveisiä vielä naisen voiman lukijoille ja mitä sä haluaisit, ihan mitä saat sanoa, mitä haluat. Tietysti voit rahaa liittyen jotain ehkä mahdollisesti. Joo, jos oma talous kiinnostaa, niin se tunnetaloutesi kirja voisi olla semmoinen, mistä on hyvä aloittaa. Se on yksinkertaisesti kirjoitettu. Kun on yksinkertainen kirjoittaja, niin täytyy olla yksinkertaista tekstiäkin. Mutta se idea on siinä, että se on kirjoitettu sillä tavalla, että sen niinku ymmärtää ilman sanakirjaa. Ja se on sillä tavalla vielä koitettu hauskasti kirjoittaa, että sen jaksaisi myöskin lukea. Et se ei ole mikään kauhean tiiliskivi. Se on muistaakseni 128 sivua. Joo, ja helppoa sellaista tekstiä, käytännönläheistä. Ja sitten www.varapuu.fi. Kyllä, sieltä on.